No niin. Ja nyt syötte kiltisti puuron kokonaan, niin sitten tulee lautaselle. Joo, äiti, mä syön aina. Sulla on lautasen porro, niin tässä. Mulla ei maistu tää purro yhtään, kun mulla on vaan akuankakku. Minä en nimittäin syö tätä puuroa yhtään. Ei mäkään sitten. Mitäs mulla olla sit 2 päivää kokonaan ilman ruokaa, kun vasta 3. pystyy yhtään syömään? Niin, ja mä en pysty nielleen tätä Mikkihiiren lautaselta. Voittakaa nyt ymmärtää, kun nyt teidän on pakko syödä. Olkoon vaan. Mutta jos mä niellen palaankin tätä Mikkihiiren lautaselta, minä puklaan heti. Minäkin. Mä en syö täältä autata kuin ruumiin yli. Eikä tuo ruumiin ylitse syöminen ollut hieman ontuva vertaus. Hei, mä tiedän, Jaska. Panna joutu. Niin pannaan. Niin pannaankin. Ja nyt lopputapelle! Ja nyt pistä Take puuroa suuhun ja heti alla. Juu. Tää puuro voi siis maistua vastenmielisen makuiselta. Niin tääkin. Mä luulen, että jos mä syön vielä lusikallisenkin, multa puhkee umpisuoli. Niin tääkin. Niin mullekin puhkee. Mut puhkee 40 umpisolta. Kuule, äiti, musta tää puuro oikein herkullista. Masa Jaska, Keljulle pistä siitä ilmatulos. Niin pistäkin. Seis! Ruokapöydässä ei tapella. Ei ne tappelekaan. Jaska vaan pistää Masasta ilmatulos. Neitistä ja nyt te syötte ja puhutaan ihan muista asioista. Okei. Puhutaan sit vaikka naisista. Puhutaan naisista. Kun teidän iät on 4, 5, 6 vuotta. Ei tää ole vähän liian aikaista ruveta puhumaan. No hyvä on, mutta isi ainakin sanoo aina, että puhutaan jätkät naiset, ne ei tuu riitaa. Mä oon kuullut, kun ne puhuu naisista. Niin mäkin. Minäkin. Mä muistankin monta hyvää juttua naisista. Kuule, mutsi, ootko kuullut sitä juttua, kun yksi Elli... Ei sanaakaan naisista. Ei sitten. Mut kai sä mutsi sen tiedät, että isä on isä. Niin onkin. Kai sä tiedät mutsi, että isillä on 3 isää. Yksi istuu aina kerrallaan kotona huilaamassa. On se kova jätkä siksi. Naama kiinni ja syödään eikä sanaakaan. Okei. Puhkee umpisuoli. Äiti, Jaska eikä heittää veivisen. Niin heittääkin.